Ja sitten treenataan taas jalkoja täällä. Ja sama tuntumakumppailu treeni, mutta vähän eri liikkeelle. Nyt ollaan tuossa taka oleva ojennusta ja sen tuolta punaista prässiä. Siinä on 125 kiloa ja kelkko joku 80 kiloa. Sitä ei kuitenkaan lasketa siihen. Otetaan noit nyt supernäsiä etureisille. Katsotaan 5 sarjaa olisi tarkoitus. Ja nähtäväksi mitä tulee. Laitetaan tähän päälle nyt tämmöstä pientä sepustusta taas tästä treenistä. On vähän mielekkäämpi katsoa tai edes kuunnella. Mutta joo, tosiaan sillä lähdettiin nyt ojentelemaan ja jokainen toisto lähtee taas rauhallisesti siellä reisiin jännittämällä. Pyritään saamaan hyvä huippusupistus vielä tuolla ylhäällä siihen etureiteen ja rauhallisia toistoja. Siinä tulee semmonen 20. Mistä sit siirrytään sinne prässiin suoraan kohta puuliin. Joku tietenkin miettii taas, että minkä takia meikäläisen treenit on näitä kaikkia hilavitkutteluja, pumppailuja ja tuntumahissailuja vastaavaa, mitä nyt kevyellä painoilla saakaan aikaiseksi. Niin mulla on tämä sama klassinen selitys kuin monella muullakin, eli polviprakaa ja sitä sitten pitää varoa oikeastaan kaikissa jalkatreeneissä, että täytyy lämmitellä hyvin ja muuta sellaista. Niin tää on nyt aika hyvä systeemi, mitä mä toteutan. Et joka toinen jalkatreeni on aina lyhkäisempien sarjojen semmonen niin sanotusti raskaampi jalkatreeni. Ja sitten tää toinen on aina puolestaan tämmönen tuntumahissailu, missä yritetään vaan saada hapotettua niitä lihaksia. Tässä prässissä mä iskin nyt jalat ihan alas tonne levyyn. Ja oleellista on nyt se, että jokainen toisto pusketaan tuolta kantapään läpi ja haetaan siellä ylhäällä tosi hyvä supistus taas sinne etureiteen. Ja nämä saman lihaksen superit on tosi käteviä plussilla, etenkin näihin treeneihin, koska ensinnäkin saa paljon maitohappoa sinne lihakseen, eli metaboliitteja kertyy aika mukavasti. Ja toiseksi nämä on tosi näppäriä siinä mielessä, että ne rajoittaa treenipainoja, mikä on tämmöisellä polvivammaisella kaverilla, kuten meikäläisellä, tosi hyvä juttu. Okei, sit toisena liikeparina tässä pystyhakki. Tää laite ei nyt ihan kaikista polviystävällisin oo, eli sitä piti ottaa tosi rauhallisesti taas. Ei tarvinnut oikein heitellä painoja tonne ja siellä oli vastus kumminkin, että saatiin tommonen reverse band efekti siihen. Tosi rauhallisesti puristelee ja taas työntää kantapää läpi kaikki ne toistot, niin hyvin menee perille etureisille. Ja pystyhakin kaverina tässä liikeparissa oli Smith-Sissi-kyykky ja vähän oli hakemista, kun en ole pitkään aikaan tehnyt tätä, mutta kyllä siitä lähti ja tässä liikkeessähän oleellisin on toi alhaa saatava hyvä venytys. Vaikka tietenkin tässä saa ihan semi-hyvän supistuksenkin, kun vaihtaa sen painoa tuo ylhäällä kantapäillä. Ja siitä mä hyökkäsin takas tonne ojennuksiin. Hinkkasin niitä semmosen 50 toistoa, mutta
kukaan ei jaksaisi katsoa sitä, niin tässä on tämmönen ihan lyhyt pätkä setistä. Siinä sit ihan viimeisenä liikkeenä vielä etureisiin mä yritin ottaa tätä askelkykyä, tai oikeastaan bulgarialaista kykyä tässä Hammeri Mave-koneessa. Sen verran loppu alkoi olla jo etureidet kyllä, että pelkkä tää kone tai kelkka tai miksi tätä nyt haluaa sanoa, niin se riitti ihan mainiosti. Jotkut mieltää tää yhden jalan koukistuksen vähän semmoiseksi hilavitkutteluliikkeeksi ja perinteisestihän se tehdäänkin semmoitti, että nojataan tonne eteenpäin ja pidetään noista kahvoista kiinni, mitkä vähän tossa näkyykin. Semmoitti siinä saa liikuteltua ihan kohtalaisiakin rautamääriä, kun pystyy ottamaan vähän kroppaa mukaan. Mutta tämmöti kun mäkin tän teen, eli siinä jopa nojaa taaksepäin ja pakaroit spinnaamalla työntää lantion koko ajan eteenpäin. Ja siitä sit lähtee koukistamaan, niin se saa jumalattoman kovan semmoisen krampin tapaisen supistuksen tonne takareiteen, mikä on vähän samanlainen kuin koukistuksissa roikkuen voi saada. Ja tässä tuolla 5 kilolla mä saan nättejä kaseja tässä tehtyä nyt, että sit tulee oikeesti jumalattoman raskas liike. Ja suosittelen ihan kokeilemaan tätä sit, jos mahdollisuus on. Siis sit yhden jalan koukistuksen jälkeen olikin vuorossa ensimmäinen supersarja takareisilla. Siinä ensin veteli GHR, semmosia 10 sarjoja. Tässä nyt oleellista olisi se, että nousis sieltä suorana ylös, eikä semmoinen, että perse pääsee ampumaan ensin ylös ja yläkroppa seuraa sieltä perässä. Mut koska heikkous iskee jossain vaiheessa, niin mullakin pääsee semmoinen käymään tässä. Sitähän se olisi tietenkin noilla vastuskumeilla, kun keventäisi liiket, niin se olisi vähän pidetty sen paremmin kuris. GHR:stä suoraan tonne meijerin uusien käsipainojen luokse tekemään suoria maastavetoa käsipainoilla. Eli hakemaan mahdollisimman hyvä venytys tonne takareiteen, kun sitä oltiin sen verran supisteltu tässä. Ja tää on tosiaan siihen ihan passililiike. Jaha, se oli sit sellainen treeni. Tässä Dallalla himan päin jo. Siihen ihan loppuun vielä jäi nyt kuvaamat, mutta otin pari sarjaa reverse hyperia. Ja sit ihan pohkeet tuli 80 otettu ja vatsaa sen kanssa. Tällainen normisetti. Nyt tuli nää 2 jalkatreeniä kuvattua, periaatteessa näitä pidempiä videoja putkeen, niin yritän sitten seuraavalla kerralla ottaa joku muu treeni. Mitäs vielä? Tää alkaa melkein tarkenemaan jo. Vielä viikko sitten tuli lunta ja pakkasta. Jaha. Sitten vetämään 350 grammaa riisiä ja kylkeä vähän jauhelihaa. Ja Uncle Bensia tietenkin. Täällä puistossa onkin niin pimeät, että ei tiedä näkyykö ukko, mutta ääni sentään kuuluu, niin se saa sitten riittää. Nyt tätä kotimatka rankiosuus, ainakin tämmöistä kun luin tätä oikaisureittiä, eli joudutaan taas näitä portaita ylös. Ei siinä nyt näy kunnolla, mutta tuossa on tommonen pieni mäki, mikä on vähän liikaa kuitenkin tämmöisellä bulkkipossulla jo. Pääsee hiki tulemaan. Vois ehkä alkaa kuntoilemaan, niin olisi tämmönenkin helpompaa.